Työyhteisöt voi hyötyä tästä sydäntietoisuuskonseptista tai ajatuksista tai niistä asioista, mitä mä voin tuoda sillä tavalla, että muistaa, että aina mikä on pysyvä on muutos. Me eletään koko ajan muutoksen ajassa. Että jos yritetään pitää kiinni jostain tietystä aiheesta, niin silloin me ollaan meidän mielessä. Kun me ollaan meidän sydämessä, niin me hyväksytään muutosta. Me hyväksytään, että asiat muuttuu ja tulee uusia tuulia, ihmiset lähtee, ihmiset tulee. Et silloin voi enemmänkin olla siinä hurrikaanin keskellä, kun yrittää tehdä niinku töitä sen vastaan. Ja sydäntietoisuus siinä mielessä on hyvin yksinkertaista, että meillä on kaikilla sydän auki joillekin ihmisille, joissain tilanteissa. Ja se, mitä mä haluan tuoda esiin, se mun ydimmä paljasta, mun suurimman salaisuuden, mutta tähän liittyy sit paljon muitakin asioita, on se kysymys, että mitä jos mä voisin elää mun elämääni sillä tavalla, että mä käyttäydyn muita ihmisiä kohtaan, kaikkia ihmisiä kohtaan, samalla tavalla kuin mä käyttäydyn niitä ihmisiä kohtaan, ketä mä rakastan kaikista eniten.